Tervetuloa kuulemaan ryhmä 6 tulokset. Miten päästä nopeasti fiksuksi? Haasteena oli keskittyä 2 Ylen yleisöryhmään, uutisaktiiveihin ja tylsistyjiin, ja tuottaa heille mahdollisimman miellyttävä ratkaisu nopeaan fiksuuntumiseen. Työstimme ideaa Mirossa yhdessä ja itsenäisesti. Kirkastimme kohderyhmien maailmaa, teimme ideakirtoa ja muokkasimme ratkaisumme usean eri idean yhdistelmästä. Pohdimme palvelun tuottamaa asiakasarvoa Value Proposition -kanvaksella ja luonnostelimme idean mobiilinäyttöön sekä testasimme kuvien avulla idea tuttavillamme. Suurin oivallus oli, kun keksimme, että käyttäjän lukemat artikkelit koostuvat väreinä väriympyrään. Näin käyttäjä pääsee seuraamaan lukemiaan aihealueita ja saamaan kuplansa ulkopuolelta juttuehdotuksia. Ratkaisuehdotuksemme on suodin Ylen olemassa olevaan uutispalveluun mobiilissa. Palvelu kertoo käyttäjälleen, mitä aiheita muut käyttäjät lukevat. Hän voi swipata ruutua vasemmalle ja oikealle kommunikoidakseen sovelluksen kanssa. Palvelu tarjoaa myös valmiita lauseiden alkuja, jotta tiedon ja oivalluksen jakaminen olisi mahdollisimman helppoa ja selkeää. Seuraavaksi ehdotamme, että palvelusta tehdään prototyyppi ja sen eri ominaisuuksia testataan potentiaalisilla käyttäjillä. Päädyimme tähän ratkaisuun, koska se on mahdollisimman sujuva sekä Ylen toimittajien että käyttäjien näkökulmasta. Ratkaisumme vähentää käyttäjän tietoähköä ja laimentaa pelkoa siitä, että hän jäisi jostain paitsi. Ratkaisun kautta Yle tarjoaa sekä uutisnälkäisille että tylsistyjille aidosti kiinnostavaa sekä yllätyksellistä sisältöä, ja näin Ylen houkuttelevuus koko kansantalona kasvaa. Ryhmä 6 kiittää ja kumartaa tällä teemalla. Kaikkihan sitä käyttää.